Moderator biolämpökontti on asennusvalmis kokonaisuus, joka sisältää Moderator Smog biolämmitysjärjestelmä. Se on täydellinen ratkaisu kustannustehokkaaseen, huolettomaan ja ympäristöystävälliseen lämmitykseen. Kontti on siisti ja viimeistelty kokonaisuus, joka soveltuu hyvin erilaisiin ympäristöihin. Se on mahdollista saada myös eri väriratkaisuin. Hydraulisesti avautuva polttoainevaraston katto tekee täytöstä helppoa ja nopeaa. Katto avautuu yhdellä napin painalluksella kontin sisältä. Lämmitysjärjestelmä on asennettu konttiin siististi ja kompaktisti. Polttoaineen syötöstä huolehtivat voimakkaat vaihdemoottorit, jotka varmistavat luotettavan ja tasaisen toiminnan. Aidon liikkuvan porrasarina-rakenteen ansiosta palaminen pysyy tasaisena ja palotila puhtaana. Se mahdollistaa jopa hieman heikkolaatuisemman polttoaineen polttamisen, kuten vaikkapa viljan esipuhdistajajätteen. Tehokas savuimuri takaa hyvän vedon ja palamisen. Savuhormi on valmistettu haponkestävästä teräksestä. Sen viimeistelty rakenne takaa sille pitkän käyttöiän. Tuhka-astian suuri kapasiteetti mahdollistaa pitkän tyhjennysvälin. Smog-järjestelmän automatiikka huolehtii itse käynnistyksestä, sammutuksesta, nuohouksesta ja tuhkan poistosta. Järjestelmän ohjaukseen käytetään nykyaikaista Bloom-logiikkaa. Se on yksinkertainen ja sitä voidaan käyttää myös etänä. Kontin rakenteellinen palosuojaus on luokkaa EI60. Se ja tiivis paloovi varmistavat turvallisuuden. Turvallisuutta lisäävät myös muut ratkaisut, kuten vaikkapa polttoainevaraston takapalon estävät järjestelmät. Moderator biolämpökontti tekee lämmityksestä helppoa, huoletonta ja turvallista. Se toimitetaan lähes täysin käyttövalmiina yksikkönä. Ota yhteyttä osoitteessa heatfactory.fi ja tehdään lämmityksestäsi huoletonta ja edullista.